Katteekohan tätä ketään ees? Voi voi voi. Alo, haa, kuuluuko? Jaha. We have lost objective apples. Milläs siitä sitten menis? Mä menen. No, anna mun vaihtaa se asennus, no niin. Hemmetin sumua, niin ei täällä näkään yhtään mitään. We have lost objective button. Yritä täällä sitten jotain nähdä. Eihän täällä näe yhtään mitään. Hemmetin sumua. Ehkä. You see me right crown, baby, right crown. We have taken objective apples. We have lost objective Edward. We have lost objective Duff. Feindlicher Panzer. Danke, du weg. Deutsch. Ugh.
We have lost objective Butter. We have taken objective Charlie. Ich brauche einen Sunny! Take an objective Duff. Ich werfe eine Granate, aufpassen! We have lost objective apples. We have taken objective Butter. Wir schicken dir eine Granate. Kukaan ei suojaa. We have lost objective Butter. Kann mich mal jemand behandeln? On arrête pas, on mange du chocolat. Tu vas être constipé, tu vas te faire cocodure, ça va mal. Erste Hilfe! Halfway there, we have the upper hand.
krieg dich wieder hin! The enemy controls all objectives. Objective done. Mitä hemmettiä, tuli hevosia tänne sisällä. No kaikki tuo B:llä. Hier, erste Hilfe! Erste Hilfe, greif zu! Hier, erste Hilfe! Mikä toikin on? We have a behemoth en route. Thank you.
kukaan ei suoja. Kukaan ei suoja. Tukaan tupaan, tupaan antaa mut nyt. 2 metrin päästä tuun nyt hemme. No niin. Vittu mä en sain näin. We have lost objective Edward. Mistä? Miten ne ehtii kuinka tappaa, mutta ennen kuin ne itse kuolee, kukaan ei täällä niinku suojaa. Aivan surkea joukkue kyllä. Hier! Erste Hilfe für dich! Erste Hilfe, nimm schon! We have taken objective Edward. Erste Hilfe! Auli 13. Hier, Mann, erste Hilfe! Pistooli tähtää alas. Mä oon vähän huonoja suojaamaan kyllä.
Thank you.